Näytänpä teille rieskanteon Ollin tapaa. Tarvitaan 2 litraa maitoa. Se voi olla rasvatonta tai punaista tai tätä sinistä maitoa niin sanotusti, joka on pikkusen lämpimämmäksi lämmitetty kuin kädenlämpötila on. Leivinjauhetta, suolaa, hiivapalaa ja vehnäjauhoja tässä vaiheessa. Ja aloitetaan. 2 litraa maitoa tarvitsee 5 lusikkaa suolaa. 1, 2, 3, 4 ja 5. Suola oli 5 teelusikallista. Leivinjauhetta, noin lusikallinen. Hiivapalasesta otetaan noin 3/4 palasta. Tähän annokseen käytetään hiivaa. Noin, kyllä se sulaa sinne pikkuhiljaa. Muista, että maito pitää tosiaan lämmittää. Tulee parempi rieska. Eli suunnilleen tuon verran jäi hiivasta nyt sitten käyttämättä tähän annokseen. Seuraavaksi kaadetaan maidot tänne. Joo. Lämpimämpää edelleenkin maito kuin on tämä käden lämpötila. Noin. Sitten sitä hämmennellään ja sulatellaan tuo hiivasta sinne ja vehnäjauhopussi. Tähän annokseen menee noin kilo vehnäjauhoja. Ja tehdään tämmönen märkynlainen suurus tästä. Se on niin nuukkaa se vehnäjauho, miten kukakin haluaa. Ei ole pakko panna yhtään vehnäjauhoja, joka ei tykkää vehnäjauhosta. Se on rieskasta siistiä. Mutta meillä on tykätty tänne antaa sellaisen mukava leppoisan sivumaun tämä vehnäjauho tälle rieskalle. Ja laitetaan niin paljon vehnäjauhoa, että siitä tulee tämmönen. Toivottavasti nyt kamerallakin näkyy tämä paksuus. Ja niin kuin sanoitte, se ei ole niin hirmu nuuppaa. Anna vielä hieman. Nyt siinä olisi, että se on tuommoista suhteellisen vetelää kuitenkin. Noin. Ehkä vielä pikkasen laittaa, kun ehkä on vetelä. No noin, nyt on vehnäjauhon määrä siinä. On sitten ohrajauhon vuo, jota nyt ruvetaan sitten vaan sekoittelemaan. Ja katsotaan taas se ratkaisee tämä taikinan paksuus tässä asiasta, minkä verran minä en ole näitä määriä oikeastaan ikään kahtanut edes ihan vain tällä tavalla summassa laitellut ja oppinut kahtelemaan tämän taikinan oikean paksuun. Ja varmasti tunnettua ainakin monella leipurilla on se, että mitä ohuempi taikina, niin yleensä sen herkullisempaa tulee sitten lopputulos valmiin. Ei kannata sitä liian paksuksi tehdä taikinaa suun. Varmaan joku noin 2 kiloa menisikö sitä tuota ohrajauhua siihen. Ehkä kilon verran vehnäjauhoja, jos haluaisi jotain määriä, niin suurin piirtein. Liikaahan tätä ei voikaan vaivata, mutta rajansa toki on senkin päästä. Eiköhän tuo riitäkin. Sitten vähennetään vähän tuosta kädestä näitä.
Suhteellisen vetelää on, jos toivottavasti se kuvastakin näkyy. Aika vetelää taikina. Mutta sitten lopputulos on todella herkullinen. Laitetaan liina vielä päälle, ettei se tule kovaa kuori tuohon. Laitetaan olehtua taikinan jonkun aikaa, niin se mukavasti paranee makuvilesi. No niin, ja nyt on taikina muhinut jonkun aikaa, eli noin puoli tuntia, 3 varttia, ei se on niin noukkaa, vaikka enempi tai vähempikin. Ja ruisjauhoja on leivitykseen tähän tavalla, että pannaan ettei tartu seuraava pöytään nuo rieskat. Noin. Ja sitten vaan ruvetaan vääntämään rieskat rieskoksi. Ja minä olen opetellut semmoisen rieskan teon, että se pieniä rieskoja teen, koska ne on reunathan ne on kaikkein herkullisimpia. Ihan tämmösiä suhteellisen pieniä. Ennen vanhaan tehtiin heti, että hyvä, että muutama uuneen sopii. Elikkä kannattaa kokeilla tämmöistä pientä. Siinä tulee sitä herkullista reunaa sitten kovasti. Näin. Minun rieskani välttämättä niin komioita tukko emännän, mutta kyllä ne syötyä on tullut tähän asti aina. Ja minäpäs leivon näitä tähän pöydän täyteen ja katsotaan sitten seuraava. Suuri osa jo pöydälle leivottuna valmiiksi ja tässä on vähän monenlaisia. Niin kuin ensiksi sanoin, että aika pieniä kannattaa tehdä, ja, koska siitä oli edelleenkin se herkullinen reuna. Ja mallia on vähän kokeiltu tämmöisiä rieskatikkuja. Nämäkin erittäin mielenkiintoisia tikkumallisia. Sitten on ohuvia tämmöisiä, aika ohkaisia tulee. Siihen tulee sitten sitä kuorta vielä enempiä. Tässä on sitten pikkusen paksumpi, eli olisiko paksuus tuommoinen puoli senttiä vähän yli. 7-8 milliä se on niin kuin ainakin meidän uunissa. Ja näyttäisi olevan, että se sitten siellä uunissa vielä sitten vähän se kyllä paksuuntuu. Ja nyt sitten reijät tehdään vielä rieskoihin. Ja sen jälkeen ne onkin valmiina uuniin laitettavaksi. Tämä itse asiassa on aika tärkeä tämä reikien tekokin, koska tahtoo tulla sitä kuorta, joka nousee sillä tavalla kuprulle ja se ei ole kivaa sekkä. Seuraava vaihehan meillä on tämä rieskojen paistaminen ja meillä se onnistuu hyvästi, kun meillä on tällainen leiviuuni, jossa tietämättä tulee paremmat rieskat kuin sähköuunissa, mutta kyllä on kokeiltu sähköuunissa tätä reseptiä, joka se toimii hyvästi. Ja meillä on tosiaan nyt monenlaista mallia, tämmöisiä reilu puolen sentin paksusta ja sitten tämmöisiä ohuvia, koska meillä on vähän noita makuaistia monenlaisia. Tämmöiset ohuemmat rieskat käy jollekin mieluummin. Ja sitten vielä rieskatikkuja, joka on tietysti aika uusi asia on Suomen maasta. Ja minä en ainakaan kuullut, mutta jostakin televisio-ohjelmasta kerran huomasin tikkuja tehtiin. Nämä on ollut erittäin mielenkiintoisia. Ja laitetaanpa rieskat paistumaan ja jäädään odottelemaan tulosta. Ja rieskat on nyt paistunut semmonen 20 minuuttia tuolla 2,5 asteen leiviuunissa ja niistä tuli nyt sitten tuon näköisiä. Ja tässä oli tämä ohuempi malli, joka nyt on tämän näköinen ja sitten hieman paksumpa, joka on lihan kanssa esimerkiksi herkullista. Näin paksumpi ja tästä tuli sitten tästä tuon näköinen tästä pitkulasta. Ja ei muuta kuin piimää ja oivariinia, niin sitten lähti. Todella herkullista.